kaikille. Mä nyt pidin vähän lomaa tässä tubettamisesta, mutta nyt mulle tänään tulee siis uusi video. Ja mulla on tapahtunut aika mitä, mutta mä tein tämmösen storytimein. Elikkä siis mun silmään osui joku semmonen oikea silmä, osui keppi. Sit se oli hirveän näköinen ja sit se mä pidin sitä vaan kiinni pitkään. Ja sitten se oli niinku erinäköinen kuin se toinen silmä. Nyt se ei ole niin paha, kun mä sain tämmöstä lääkettä. Ja tota, ja mä kävin eläinlääkärissä ja nyt kaikki on hyvin. Ja mä haluaisin syödä sen. Ja joo, heippa, muistakaa tilata kanava, peukuttakaa tää video, jos tykkäsitte. Ja painakaa kellosta niin, että missä yhtään tulevia videoita. Ja se oli, kun mulla ei ole tullut paljon videoita, mutta mä pidin vähän lomaa. Heippa!